No niin, päräytetään. Sieltä illan viimeinen lukkopaini matsi käyntiin. Ja säännöt tosiaan on 6 minuutin erät. Submission only, jos ottelu menee yli 6 minuutin. Seuraa 2 minuutin jatkoaika. Jatkoajan jälkeen, jos tilanne on vielä tasan, niin tuomari tekee päätöksen. Sinisen kulmaan toivotetaan tervetulleeksi Matias Kasurinen. Ikä 29, paino alle 100 kiloset, vyö purppura, seuraa Sport Academy number 1 Espoo. Matiakselle vastustajaksi saapuu punaiseen kulmaan Tommi Köngäs. Ikä 25, paino alle 100 kilosteinen ja vyö purppura ja seura Oulun kamppailuklubi. Paino yhdestä miehestä, jota naiset ei saa mielestään. Jos et vielä tiedä hänen nimeään, hän on Macho Fantastico. Nimeltään mies on mysteeri ja systeemi on se, et hame väki hysteerinen. Häntä piirittää mihin ikin meneekään, hän kyynelee jälkeen sen jättää. Hän on se macho. Hän on Macho Fantastico. Ottelijat on kehässä, laitetaan ottelu käyntiin. Ja tosiaan, siinä on Tommi Köngäs, ja kuten meille tuli tuolla ihan sosiaalisen median kautta, että kaverin nimi on tosiaan Matias Kasurinen, eikä Matias, kuten on tässä sanottu, niin pahoittelen suuresti sinne Espoon Etelä-Suomen suuntaan, että kun on nimi lausuttu väärin, että pahoittelemme suuresti tosiaan Matias Kasurinen ja Tommi Köngäs. Ja Matias Kasurisella oli tuossa sisääntulossa hieno hetki ennen häkkimenoa, eli Ville Heikkonen antoi vähän tämmöistä Diego Sanchez-tyyliset läpyt poskilla. Nyt on kovaa tilannetta saman tien. Siellä meinas tuplajalka päätyä giljotiiniin, mutta Matias hoiti sen tosta nyt hienosti päälle. Kyllä, kyllä. Mutta mä veikkaan, että tämä ottelu on semmonen, että ei tää varmaan hirveän kauan vanhene. Että molemmat on kuitenkin suhteellisen aggressiivisia kavereita, että siis niinku kehässä ja no ei nyt siviilielämän puolella, tai mistä päästään kukaan tietää, että mä luulen, että nää aika rajuja jätkiä sielläkin. No kyllä, mutta no, en mä tiedä. Matiaksella on enemmän tatuointeja ja Tommilla ei ainakaan yhtään näkyvää ole, mutta Tommi kyllä sanoo, että hän on tatuoinut rintaansa Tap Out ja Just Bleed, mutta niitä ei harmillisesti tässä vaiheessa näy. Ehkä ne tuolla Oulun yöelämässä vielä tänään no vilahtaa. No ehkä näkyy, tai sitten mistä sä tietää, jos jatkoajalle menee, niin otellaanko sitten ilman paitaa, niin kuin on ruukattu. Mutta mulla on semmoinen kutina, että kyllä tää jonkinlaisen jalkalukkoon tulee niin kuin päättymät. Onko se sitten toe hold vai joku? Ja nyt siellä hyvin lähteekin sitten nostamaan tonne ja siellä on taas tää Veijalla X-positio. Nyt tulee kontrana, lähtee hakemaan. Hakee vähän riippa. Siellä on hiilhukki nyt kiinni. Katsotaan mitä no, käy. Toukkari. Nyt alkaa napsumaan kohta joka puolella herra sitten. Herra jestas. Rutiseko keksi? Ja nyt on hiilhukki. Oi. Nyt näyttää aivan hirveältä tää tilanne, mutta herra jestas, kun on ja vielä on toukkari tosiaan sieltä vaan. Ehkä siellä vaan pyöritään ja hymyillään. Sanoa, että tänä iltana ei pojat muuten tanssi. Ei hirveästi. Herra jestas, mulla oikeesti niinku kouras niinku sydästä, sydämestä ja tuolta niinku alakerrasta ihan kuin niin kauhealta tämä näytti. Mut siellä oli tosiaan hiilhukki ja toukkari yhtä aikaa kiinni ja oli vähän semmonen, että kummalla on pokkaa ja pokkaa oli kyllä molemmilla. Ja järkiä vähemmän, pokkaa enemmän. Kyllä. Yleisö nauttii, mutta mä veikkaan, että niillä nauttii myös ortopeditkin tuota tämän reissun jälkeen. Kyllä, Jeesus mutta tämä on Kristus. Just miten submission only-otteluissa pitäisikin otella, että tätä just toivotaan. Mutta huomaapa, Tammilehon Tuomaksen elämään kyllästynyt ilme tuolla nurkassa. Et siinä jätkät melkein väänsi äsken toiselta kaikki mahdolliset niinku ristisiteet ja ligamentit niinku poikki. Ja Tuomas katsoo, että hei, tämä on ihan normipäivä. Joo, siellä on niin sanottu tonnin seteli ilme. Kyllä, Tuomas on nähnyt kaiken. Tuomas tietää, että hän silloin 2013 PJJ Nogi SM-kisoissa väänsi minulta omalta reenikaveriltaan jalan kyllä ihan 1000 tuusan nuuskaksi, niin en mä usko, että Tuomakselle hirveästi tämmönen enää niin kuin tuntuu missään. Se on kylmä kaveri.
mutta molemmat antoi kyllä toisillensa vähän niin kuin myrskyvaroitus, että kumpikin väänsi, jonka jälkeen tilanne on pikkusen rauhoittunut. Tämä on joo, tämmöstä, että siinä mitattiin sekä teknistä osaamista, mutta kyllä siinä mitattiin ihan korvien välistäkin, kyllä, että kyllä. Kummalla kantti kestää. Kantti on testattu. Siellä on vähän nyt sitten olkapää hakua, mutta sen käyttää Mattiassa päältä hyvin ohitukseen. Mattias mutta ja lähtee, ja onko siellä taas, lähdetään vähän uhkaavasti työntämään jalkaa liian suoraksi, ja silloin kun jalka menee liian suoraksi, hyvän, niin siellä joo. Ollaan nilikassa kiinni. Hyvännäköistä liikettä tuossa Mattiassa päältä lähtee puolenvaihtoa. Toivoisi tietysti nyt tässä vähän vielä enempikin, että taas alkaa kello juoksemaan, niin pojilla kyllä varmasti tehoja vielä löytyy. Kyllä, kyllä. Mutta tavallaan Mattiashan on aikaisemmin tehnyt, että mä oon häntä YouTubesta ja internetistä katsonut, että monta kertaa tehnyt just tuolla, että kaveri on, kun hiilhuukin napannut kiinni, niin on vastannut siihen sitten tuolla touhoutilla. Ja nyt roolit kääntyy, sieltä tulee sitten Tommi päälle. Joo, mutta sen jälkeen Mattias kääntää itse ovelasti tuota selän taas maahan ja sitten on taas puoli toisipäin. Hän hakee siellä sitten, niin kuin pyrkii eristämään jalkaa. Siellä on pikkusen tota noin huukia välissä ja tää on niinkö tää on tämmöstä niinkö jaguarien painia. Joo. Ei, ja sieltä nyt oli ovella ja onko siellä nyt tuli, onko hiilen hillikin? Honeyhole positio, oliko sieltä saatu tota inside sisällä hiilhukkia. Kohta voi olla taas sinne nivelsiteet kovilla. Ja nyt siellä on. Ja se oli siinä. Se oli siinä. Tommi Köngäs inside hiilhukilla. Ja siinä kävi vähän legendaarinen jalkalukkotilanne, eka kaveri lähtee hakemaan, mutta myös jää omat jalat sitten alttiiksi ja ei sieltä ole. Kuitattiin sitten. Kyllä, kyllä. Ja Ouluun jäi kyllä, tällä Ouluun kertaa jäi. Päänahka. Mutta ihan hyvin näyttää vielä tuota Tommikin tuossa askeltavaa, että tuskin se jalakaukset teokkarista kovin pahasti on mäsänä, mutta ilmeisesti matsin jälkeen vähän siinä heitettiin pientä kuittia, että pahankuulonen ääni. Otteella Hillhook, ottelun voittaa punainen kulma Tommi Köngäs Oulun kamppailuklubi. Tommi, se oli sähäkkä matsi. Miltä se nyt tuntuu? Menikö se yhtään niin kuin olit etukäteen suunnitellut? No, ei ollut taaskaan suunnitelmia, mutta meni ihan hyvin. Hyvin meni. No voitto tuli, niin se kertoi, että se meni hyvin. Ja minä päästän sut levähtämään tässä välissä. Ja annetaan vielä tosiaan raikuvat aplodit. Tommi Köngäs, Oulun kamppailuklubi.